Good evening. It's a real hot one tonight, so I found this really interesting deep trance hypnosis. It's ASMR, auto-sensory meridian response, and it's in the fairy language. So I thought I would play it. It's 9 minutes 59 seconds. Maybe I will get the same response without my headphones on, so I'm going to try that. Haluan, että keskitytään äänitteeseen muutaman seuraavan minuutin ajan. Olisi hyvä, jos pääsisit sängylle makaamaan, mutta myös istuminen mukavalla alustalla riittää. Päiväsi on saattanut olla pitkä. Olet ollut stressissä. Sinulla on saattanut olla huolia ja murheita. Ja sinua on saattanut ahdistaa päivän tahti. Ja se, mitä sinulta odotetaan. Se, mitä sinun odotetaan suorittavan kenties lähipäivinä. Se, mikä sinun pitäisi hoitaa alta pois. Mutta sait vain jonkin syyn takia saa aikaiseksi tehtyä. Tämän äänitteen ajan on tarkoitus unohtaa kaikki vaatimukset, kaikki tahtomiset ja kaikki tarvimiset, koska tällä hetkellä noin 5 minuutin ajan kukaan ei tarvitse sinua. Kuulostaa ehkä rankalta, mutta kukaan ei tarvitse sinun tekemään mitään juuri nyt. Tämä hetki on hetki päivästä, joka sinun on annettava itsellesi, toimijaksesi jokapäiväisessä elämässä. Sillä jokainen tarvitsee itselleen vähintään 5 minuuttia päivässä itsensä hemmotteluun. Sulje silmäsi, elleivät ne ole jo kiinni. Makaa sängyllä, kädet ja jalat suorina. Jos viihdyt paremmin asennossa kuin asennossa, voit olla asennossa kuin asennossa. Tarkoitus oli, että nyt annat jokaisen raajan sulaa kiinni patjaan. Tarkoitus on, että annat nyt jokaisen hermon, jokaisen lihaksen päästä irti. Haluan, että annat olla. Jokaisen henkäyksen myötä silmäluomisi alkavat painaa enemmän. Tunnet, kuinka niitä ei vain saa enää auki. Hengityksesi tasaantuu ja saavutat tilan, jossa millään muulla ei ole merkitystä kuin sinun omalla rentoutumisellasi. Tunnet, kuinka varpaistasi alkaa lähteä tuntua. Kuinka et enää tunne niitä, sillä sielu alkaa valua ylöspäin. Sielun lähteminen jättää varpaasi lihakset sängylle. Ja ne painavat. Lihasten painautuessa patjaan. Tunnet, kuinka sielu lähtee kiertämään ylöspäin. Se alkaa saavuttaa kantapääsi ja nilkkasi. Joten nyt koko jalkasi alkaa.
jalkasi on käytännössä nukahtanut. Ja se tuntuu hyvältä. Se alkaa vaikuttaa pohkeesi alaosassa. Ja luo tietään luun kautta, sisäkautta, ulkopuolelle. Pohkeesi ovat nyt kuin muus. Pohkeesi ovat rentoutuneet. Ne ovat ikään kuin nukahtaneet myöskin. Tunne nousee sääriäsi pitkin reisiä. Ja reitisi sammuvat. Sielun vaeltaessa ylös. Kun se saavuttaa lantiosi, se myös saavuttaa sormen pääsi. Jotka on niveleltä. Hermosynapsi hermosynapsilta. Sammuvat. Tunnet, kuinka lihakset loksahtelevat ja läpsähtelevät irti. Ja nukahtavat lattialla. Se nousee olkapäihin kyynärpäitä. Ja vatsan alueelta rintakehältä. Nyt tunnet, kuinka koko muu kroppasi on nukahtanut. Ja jäljellä on nenä. Kaulasta ylöspäin. Nyt kaulakin nukahtaa. Ja pääsi. Sammu. Tunnet, kuinka sinua lukoista sen ulos. Miten viimeinen läsnäolon hiven valuu korvistasi ulos. Ja leivottaa ilmaan. Se lentää ensimmäisestä avaisesta ikkunasta ulos ja pirskattelee ilmaan hapen osuessa silmän. Ja nyt sielusi osat jokaista kukkivaa kukkaa. Jokaista koolaa ruohonkortta. Sadeteen kirvoittelua. Jokaista aaltoa, joka vakkaa kivikkoon veden rannassa. Sielusi on nyt vapaa. Vapaa olemaan vapaa. Olet jättänyt aineellisuutesi taakse ja voit antautua hypnoosiin. Henkisyntesi ja sielusi on nyt vapaana hymyilemässä pilvien päällä. Hyppii ilmakehässä. Loikkii ja leikkii. Se saa vihdoin olla sitä, mitä se oikeasti haluaa. Ilman muiden vaatimuksia. Ilman muiden haluamista. Ja nyt se ei enää halua palata takaisin. Sinun ei tarvitse ennen kuin itse haluat. Joten jätän sielusi leimaan stratosfääriin. Haluan, että nukahdat. Haluan, että unohdat kaiken. Haluan, että rentoudut ja pysyt rentona.
Ylseä ja ystävällinen, vapaa-paineista. Kun muistat tämän, voit jatkaa elämää. I'll post the actual link down below. It's like the fifth time I've listened to this. It does something to me, especially when I have the headphones on. But yeah, check it out. Maybe this person will do some more videos. Catch you later.